Mun nimi on Laura Feodorov, eli Jätchen-Maija Laura Märi, Jaakiman Maijan Laura Maria. Mä oon syntynyt ja kasvanut Oulussa. Ja mä oon kasvanut kaksi mun äidin kanssa. Ja elänyt Oulussa ihan koko lapsuuden ja nuoruuden sinne täysi-ikäisyyteen saakka. Mutta Mihkalijärven mummola on ollut yksi semmonen tärkeä osa mun kasvua ja sitä kuka mä oon, että jo ihan ensimmäiset kuukaudet mun syntymän jälkeen vietettiin siellä mummolassa ja äidin lisäksi mua oli hoitamassa isovanhemmat ja tädit ja enot ja naapurin papat ja mummot ja kaikki, että sillä tavalla se perhe on ollut vähän niin kuin laajentunut myöskin sinne Mihkalijärvelle. No mun äiti on aina puhunut mulle suomea, että meidän kotikieli oli suomi. Mutta sitten kun oltiin Mihkalijärvellä, niin totta kai siellä koltansaamea kuului. Mutta kuitenkin niin kuin sielläkin sitten mulle puhuttiin suomea. Joo, ruotsin kieli on kans ollut osa mun elämää. Mä en kasvanut mun isän kanssa ja enimmäkseen hän myöskin puhui mulle suomea, mutta aina välillä koitti niinku vähän antaa ehkä sitäkin perintöä mulle ja saatoin vaikka saada jotain ruotsinkielisiä kirjoja tai näin. Joo, tavallaan mulla on niinku sekä se niinku suomalainen kieli-identiteetti, mutta sitten se pohjoisen kieli-identiteetti ja sitten se menee myöskin tonne Ruotsin puolelle, että tosi moninainen, joo, rajoja ylittävä perhe ihan käytännön tasolla katsoen. Mä aloin ensimmäisen kerran pohtimaan tarkemmin sitä, että kuka mä oikein oon ja mistä mä oikein oon. Silloin kun mä tulin ensimmäisen kerran äidiksi. Ja se totta kai on semmoinen kaiken olemisen mullistava kokemus. Ja mulle tuli niinku suorastaan semmoinen paniikki, että mitä mä pystyn tälle lapselle välittämään siitä, mistä me tullaan ja ketä me ollaan, jos mä en itsekään tiedä. Ja aloin sitten pikkuhiljaa perehtyä enemmän. Ja sitten kävi vuosi sen jälkeen semmoinen tapaus, että meinasin kuolla kohdun ulkoisen raskauden seurauksena ja sen jälkeen tuli tosi vahva semmoinen tunne, että tämä elämä voi loppua milloin vaan, ihan keskellä kirkasta päivää, jos mä en nyt tee niitä asioita, mitä mä koen tärkeiksi tai mitä mä haluan, niin milloin sitten? Ja niin mä sitten lopulta olin onnistunut tulemaan raskaaksi toisen kerran ja viimeisilläni raskaana aloitin etäopinnot koltansaamen kielen alkeista. Ja
iän myötä on ymmärtänyt, että aika paljon sitä kolttasaamelaista kulttuuria kuitenkin on välittynyt siinä kasvatuksessa, vaikka sitä ei ole niin tiedostanut tai saamelaisuutta ei lainkaan ole alleviivattu, ehkä päinvastoin, että niin, sitä ei sillä tavalla tiedostanut. Mun äiti on siis kasvanut sellaisena aikana, jolloin kodista jouduttiin lähteä asuntolakouluun ja siellä se oma kolttasaamelaisuus oli semmoinen asia, mikä piti piilottaa ja se oli negatiivinen asia ja rangaistava asia, esimerkiksi oman kielen puhuminen, niin en ole esimerkiksi kuullut hänen koskaan puhuvan koltansaamea. Ja aikaisemmin en ehkä sitä niin ymmärtänyt, mutta nykyään kun tiedän asioista enemmän ja siitä historiasta enemmän, pystyn eläytyä siihen, minkälaista se on ollut se eläminen sellaisessa tilanteessa, niin ymmärrän hyvin, että ehkä se suhde omaan kolttasaamelaisuuteen ei ole ollut, eikä edelleenkään ole kauhean mutkaton tai ongelmaton. Omat kierteet tuo tää kielen opiskeluun niin kuin tää, että se on semmoinen sun menetetty äidinkieli, joka sun kuuluisi osata, ja se tunnetaakka, joka siihen kieleen ja kielen oppimiseen liittyy, niin se tuntui tosi yllättävältä. Mulle oli aina ollut tosi helppoa oppia eri kieliä ja tosi luontevaa kommunikoida monella kielellä, mutta siinä tuli joku semmoinen niin kuin ihan suorastaan ylitsepääsemätön este, ja mä olin tosi ankara itselleni aluksi sen kanssa, että mun pitäisi oppia ja mun pitäisi osata ja miksen mä opi. Että se tuntui tosi vaikealta, mutta niin mä vaan oon koittanut jatkaa pikkuhiljaa. Mutta sitten tulikin tää tämmönen tanssielokuva-projekti, johon Kati Kallio minua pyysi mukaan, ja sitä tehtiin useampi vuosi. Tuli erilaisia vastoinkäymisiä, mutta kaikki se aika näin jälkeenpäin ajateltuna on ollut enemmän kuin tarpeellista. Mä koen, että mä en olisi ollut silloin vaikkapa 4 vuotta sitten yhtään niin valmis antamaan niin kuin ihan kaikkea itsestäni siihen projektiin. Ja se olisi saattanut olla ehkä jopa vähän hajottava kokemus, mutta että sen kaiken ylimääräisen ajan myötä niin mä kerkesin itsekin niin kuin henkisesti kyytiin siinä projektissa. Ja pääsin semmoiseen niin kuin tilanteeseen, että mä tiesin, mitä mä oon tekemässä ja mitä mä haluan tehdä ja mitä mä haluan sen tanssielokuvan kautta välittää ja mitä mä haluan siihen itsestäni antaa. Ja sen myötä niin kuin myöskin se oma rohkeus olla oma itsensä kyllä niin kuin pääsi jotenkin näkyviin. Ja kyllä se on vaikuttanut kaikkeen siihen muuhunkin mun olemiseen ja elämään, että olen uskaltanut lähteä tavoittelemaan sitten niitä muitakin haaveita,
mitä on liittynyt vaikkapa kirjoittamiseen tai musiikin tekemiseen tai ihan niinkin yksinkertaiseen asiaan kuin ääneen sanomiseen ja omien tarpeiden ja tunteiden ja mielipiteiden, ajatusten sanottamiseen. Sen sijaan, että olisin jotenkin jatkanut semmoisella mukautuvalla tiellä, millä mä olin ollut ja mihin mä olin kasvanut. Että parempi on, kun ei liikaa pidä ääntä itsestään, vaan jotenkin hän sopivasti siellä nöyrästi sulautuu joukkoon. Se oli jotenkin se malli, minkä mä olin saanut. Ja se semmoinen, ehkä minkä mä oon kokenut, että on meidän kulttuurissa aika vahvana se semmoinen hiljaisuuden kulttuuri, että aikamoinen kynnys on sanoa vaikkapa epäkohdista ääneen, että helpompaa on sitten koittaa mukautua ja pärjätä. Mutta mä koin joitakin aikoja sitten, että mä en oikeastaan enää pysty jatkaa sillä tavalla, että mun täytyy opetella pikkuhiljaa ulos siitä, että pystyn olemaan oma itseni ja pystyn myöskin näyttämään mun omille lapsille semmoista esimerkkiä, että on ok ja enemmän kuin ok, vaan on tarpeellista. On oltava mahdollisuus olla just se, kuka on. Ja meitä on tässä maailmassa niin erilaisia ihmisiä, ettei kaikki mitenkään pysty edes menemään samaan muottiin, eikä se ole tarpeellista. Vaikka meidän kansa on jakautunut eri valtioiden alueille ja se elämäntapa on monella lailla muuttunut niiden rajavetojen ja sotien seurauksena, mutta että mun mielestä se on tosi vaikuttava ajatus, että kaiken sen ylikin tämä kulttuuri on tänä päivänä elävää ja meillä on tosi paljon ihmisiä, jotka tekee kaikkensa sen eteen, että se sellaisena pysyy. Mutta sekään ei tapahdu ihan itsestään, että kyllä me tarvitaan sitä näkyvyyttä. Me tarvitaan sitä, että ihmiset ulkopuolella ymmärtää, miten tärkeästä asiasta on kysymys ja miksi niitä resursseja tarvitaan, vaikkapa oppimateriaalien valmistamiseen tai saamelaisen taiteen tukemiseen tai ihan mihin vaan vastaavaan. Ne on niitä työkaluja, millä me saadaan vastaisuudessakin pidettyä meidät olemassa ja elämässä. Mun perheessä kolttasaamelaisuus on olemassa täällä Helsingissä, se on olemassa Oulussa, Tukholmassa, se on olemassa Sevettijärven alueella ja se voi olla olemassa myöskin vaikka siellä rajan toisella puolen Norjassa ihan yhtä lailla. Me ollaan kolttasaamelaisia kaikki riippumatta siitä, missä me asutaan tai minkälaista elämää me eletään. Että kyllä, olen kolttasaamelainen. En puoliksi, en vaan äidin puolelta kolttasaamelainen, vaan mä olen ihan kokonaisena. Niin sillä on jo iso merkitys koko yhteisölle.